alkuaikoina, kun mä aloitin yrityksen, niin silloin mulla oli nämä yrittäjänaiset tuli mulle niinku parhaimmat kaverit Jyväskylässä. Mä oon heidän kauttaan integroitunut tänne erittäin hyvin ja saanut ystäviä sieltä ja monenlaista tukea. No niin. Nyt taitaa olla se hetki, mitä me kaikki olemme odottaneet. Eikö niin? Vuonna 2022 yrittäjänainen on yrittäjänä hyvin päämäärätietoinen ja tavoitteellinen. Hän on saanut loistavat verkostot ja toiminut esimerkkinä niin muille yrittäjille, toimiville yrittäjille kuin nuorille aloittaville yrittäjille. Hän on ihmisenä helposti lähestyttävä ja lämmin ja pitää myös omasta henkilöstöstään huolta ihmislähtöisellä johtajuudellaan. Hän saa työntekijät puhaltamaan yhteen hiileen ja sitouttaa yhteisiin tavoitteisiin. Tämän yrittäjänaisen yrittäjäura alkoi vuonna 1997. Hän perusti tuolloin päiväkodin löytöretken Muuralle. Hän toimi yrittäjänä ja päiväkodin johtajana vuoteen 2017, jolloin hän myi yrityksen. Ensin hän jatkoi pari vuotta vielä töissä päiväkodissa, jonka jälkeen hän siirtyi aivan toisenlaiselle alalle 2 uuteen yritykseen pääomistajaksi. Ledimainos osakeyhtiön sekä HSE Oy. Hänen tavoitteenaan oli nostaa yrityksen kasvua sekä fuusioida ne. Yritykset ovat fuusioituneet helmikuussa 2022 Ledi Group Oy:ksi. Vuoden 2022 Keski-Suomen yrittäjänainen on Sirkku Vahvasen. Meillä on täällä paikalla juuri näitä konkkareita, jotka on ollut vuosia mukana tässä. Sitten on aivan sellaisia ihmisiä, jotka on vuoden ehkä yrittäjänä vasta oman yrittäjätaipaleen alussa. Ja nämä 2 ääripäätä, kun me saadaan yhdistettyä, niin meillä on huikea ilta ja huikea porukka tässä. Kyllä, me nostetaan tänään mallia yrittäjänaiset. Kyllä. Kiitos, olen imarreltu, olen onnellinen, olen otettu. Arvostan tätä siis enemmän kuin mitään. Tämä on jotain ihan siis äärimmäisen suurta minulle. Kiitos Keski-Suomen yrittäjänaiset. Sut päästiin yllättää tuossa palkitsemistilaisuudessa. Kerro vielä siitä hetkestä, kun rupesit ymmärtämään. Joo, rupesin ymmärtämään, että aika jännä, että 97 vuonna, että minäkin aloitin samana vuonna. Kukahan on täällä? Rupesin katsoa ympärilleni ja yhtäkkiä tulee tunnusmerkkejä, että ei, mitä ihmettä. Kaikkihan viittaa minuun, että ei tämä voi olla totta. Olenko se minä? Ja sitten ihan virallisesti suu lennähti auki. Että näin sitten kävi, että olen todella yllätetty. Mitä yrittäjänaiset merkitsee sinulle? No mieletöntä verkostoa, ystäviä, bisnestä, kaikkea näitä yhdessä, että ne on mulle voimavara. Sä voit saada tukea, sä voit saada apua, sä voit saada ihan vaikka lakipalveluita ja kaikkea. Vertaistuki, joka tietää, että mitä huolia toisilla on. Ehkä ne on semmoisia aika henkkoht niin kohtaamisia tavallaan siinä, joko sen kaverin tai sitten oman. Tätä kaikkea.
ystäviä, verkostoa, välittämistä, yhteisöä. Miten sinut saatiin houkuteltua silloin liittymään yrittäjänaisiin? Yksi jäsenistä soitti mulle ja sanoi, että nyt on aika. Ja Liina-Maria Ajala on minun nimeni ja olen yrittäjänä tässä, missä me olemme tänään. Täällä on aivan ihana pöhis, ihana energia täällä, niin ei siinä mitään upea fiilis. Tämähän on ollut siis seikkailu. Ja seikkailuhan me rakastetaan yrittäjänaisina. Ja sitten kun peilataan siihen, että mitä 75 vuodessa on tapahtunut, niin meillä on aika vankka pohja, mistä on lähteä ponnistaa ja viemään tätä yhdistystä eteenpäin. Että siinä mielessä me ollaan järjettömän kiitollisia